Good morning. Do you know what today is? Today is Sunday. That means down Suomi Sunnuntai. En mä oo tehnyt Suomi Sunnuntai video pitkän aikaa nyt. Mutta tiedä mitä on vikana Suomi Sunnuntain videosta. Ne sanat mitä mä laitan sinä aina. Mä aina koitin tekeä se, että milloin mä sanon se ääni. Sitten se sana tai ääni sanasta tulee siihen on the screen tässä. Mut se ottaa niin paljon aikaa laittaa ne sanat sinne. Jos mä teken 6 minuuttia video, se ottaa melkein 12 tuntia laittaa kaikki ne sanat sinne. So, se on pikkusen liian paljon aikaa. So, nyt ei minulla ole aikaa tekee noin. So, mä haluan koittaa tekee jotain nyt. Mutta tää on sunnuntai. Mä oon just menossa töihin. Kävelen tästä puistossa. Ja mä tarvin löytää jotain, mitä mä voin syödä kaffin kanssa toimistossa. So, mennään kattoo. Tiedätkö, että 22 vuotta mä oon ollut veletteä kantassa ja 1,5 vuotta täällä. Ja yksi juttu, mitä mä aina tarvin tehdä, ennen mä laitan se ovi kiinni, käsi tarvii olla käsissä, avaimet tarvii olla käsissä aina. Vaan yksi kerta. Jos se avmet on keittiössä tai jotain ja sä laitat ovi lukkoa, so se on aina obsessive compulsive, että avmet aina tarvii olla kädessä ennen mä laitan ovi kiinni. Mut se on parempi olla better safe than sorry. No mä oikeasti koitan oppia enemmän suomea joka päivä. Joko aamu mä koitan lukea suomen sanat. Minulla on Excel sheet, missä mä laitan kaikki ne sanat, mitä on kova sano. Niin kuin ne pitkä compound words. Kodin myyntisuunnitelmassamme. Joskus mä voin sanoa ne, mutta en sanonut oikein. Ja jos mä luken niitä ja näen kaikki ne äänet, kirjat, mitä siellä on, ja koittaa sano niitä, se on pikkusen erilaista mielessä. Ja se on aivan erilaista kuin lukemassa englantia, missä en mä oikeasti luke englantia enää. Niin milloin sä luket pitkän aikaa, sä vaan näet se sana ja se vaan menee mieliin. Et sä tarvii lukea joko kaikki ne kirjat. Mutta suomen kieli nyt, kuinka se on kirjattunut, että kaikki ne ääni tulee kaikki kirjasta. Se on erilaista oppia, kuinka sano niitä ja lukee niitä. Mä tarvin harjoittaa se aika paljon nyt. Mut mä koitan tekeä 30 minuuttia joko aamu tekemässä se. Ja sitten illalla mä koitan lukea jotain muuta. Myöskin, että en vaan luke sanat, mutta mä voin lukea niinku sentence structure. Se akuankku on kiva, että se on myös puhumassa conversations. So se on kiva koittaa lukea myöskin, oppii aika paljon siitä. Se tulee.
Siinä oli sunnuntai. Suomi sunnuntai. Just tulin punttasalista. Olin siellä tunti nostamassa puntit ja menin sauna. Oli oikein mukava. Nyt on menossa kotio, tekee pikkusen ruokaa, lukee pikkusen suomen, akuankku ja sitten nukkumaan. Mutta oli oikein hyvä päivä. Rudenbergin tortut. Kaffin kanssa tänä aamuna ja sitten olin esittelyssä tänä iltapäivässä, afternoon. Se meni aika hyvin. Ja sitten, sitten lounas ja sitten salilla. So, hyvä päivä. Se päivä meni aika hyvin. So, mutta halusin koittaa tekemään pikkusen enemmän näitä videoita, että voin aloittaa tekemään pikkusen jotain. Se on ollut pikkusen enemmän kuin vuosi nyt, milloin mä en ole tehnyt mitään videoita. Mä aloitin aika paljon niitä videoita. Siellä on monta videoita, mitä mä aloitin. Siellä oli suomen kieli video, siellä oli Farm Week video se ohjelmasta. Mä oon Jussi Morsian. Siellä oli Matto Peso. Siellä oli minun, mitä mä tein minun syntymäpäivä. Oh. Joo, aika monta. Mutta en ole Tampere pari kertaa poikan kanssa. Mutta ei ollut aikaa laittaa ne kaikki kuntoon ja laittaa ne. Mutta mä haluan tekeä jotain tässä, että perhekaverit ja vanhempit kotona voi näkee pikkusen enemmän, kuinka minun päivät menee täällä. Ja so mä koitan ja sitten koitan tekemään, maybe huomenna voin tekemään toinen, mutta maybe se on englantissa, englantikielissä, että ei tarvi koittaa tekemään suomen kieli joku kerta, mutta tää on suomi sunnuntai. Mutta kun menen se kotiin nyt, kiitos, että katsoit, siellä on toiset videot. Viime vuodesta, että sä voit mennä kattoon, jos sä haluat näkeä pikkusen enemmän, milloin me aloitettiin täällä. Mutta mä koitan tekemään pikkusen enemmän sinulle, että sä voit näkeä, kuinka sä menet täällä meille. Ja. No sitten, hyvä iltapäivä ja kiitos, että oot katsomassa. Okay, so kaikki. Mennään nukkumaan. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, gotta fill the engine. In my thoughts obsession, I will not stop, no I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh.